tuon pallon ylös. Ville Mäkäläinen pystyy myöskin ne takamiehiä puolustamaan. Puolusti muun muassa Petri Virtasta tuossa toisessa ottelussa täällä Lahdessa. Nyt Michael Nurse sortuu lahtalaispaineessa asken rikkeeseen. Ja nyt oli hyvä trappi siinä, ei turhaa lähdetty hakkaamaan käsille, vaan pakotettiin myös tosiaan vaikeaseen asemaan. Kyllä sitä näkyy tuu jalkaisen verran lattiasta irtoa. Oikea puhallus. Scruggs antaa pallon Tim Bokrakosille. Bokrakos runkosarjassa pisteitä 8,7 keskiarvolla. Ja kovalla asetteella mies töitä paiskii, kuten myös Sidney Holmes, joka on siinä hukata pallon. Scruggs Bokrakosille. Tämä menettää. Hänellä lähtee kataja nopeaan. Virtanen. Aivan iholla Tim Bokrakos. Ja Virtanen joutuukin siirtämään vielä ulos Nurselle. Nurse Luke Lloydille takarautaan ja pallo yli päätyrajan ja lahtelaiset ovat siinä luulossa, että pallo menisi katajan pelaajasta ulos ja sen takia kukaan ei liikata evääkään irtopalloa hakijakseen. Kyllä siinä näytti, että tuossa Holtsin kädestä yli näyttää. Pallo jää siis katajalle. Virtanen Anssi Kinnaslammelle. Lehtoranta käyttää Virtasella ja siirtää pallokoriin. Sami Lehtoranta, 11 pistettä. Luke Lloyd ja Vaskis siinä hieman sanailee. Vaskis ei saa kolmosta sisään, mutta irtopallo jää loppujen lopuksi Vaskisille. Holmes korin alla. 3 sekuntia sieltä huudetaan katajan penkiltä. Bokrakos. 10 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Ville Mäkäläinen. 4 sekuntia kellossa. Mäkäläinen metriviivan takaa ja selvästi ohi. Kinnaslampi Lehtorannalle, mutta ei yllä Lehtoranta tuohon palloon. Ja sitten hyökkää Lahti. Scruggs hiiltyy. Scruggs, joka oli runkosarjassa aika leppoisa kaveri, on käynyt aika kierroksilla näissä playoff-peleissä kaiken kaikkiaankin. Se johtuu tietysti siitä, että oma peli ei ole kulkenut. Tässä tämä nähdään kyllä siellä Lehtoranta. Mielen vähän vauhtia tyrkkää ja Lehtoranta myöntääkin siitä toisen virheensä. Ehkä playoffeissa Scruggsilta alkaa nyt sitten löytyä tuota intensiteettiä, jota Georgetownin yliopiston mieheltä vähän odotetaan. Siellä on sellaisia esikuvia noissa korin alushommissa ollut, Alonso Mourning ja Patrick Ewing ja kumppaneita. Joo, vähän kovemman tason pelimiehiä ainakin noin fyysisesti. 211 senttinen Lee Scruggs oli jossain vaiheessa ihan NBA-prospekti listoillakin yliopistouransa alkuvaiheella, mutta miestä ei sitten Morningin, Ewingin ja Mutombon jalan jäljille loppujen lopuksi ollut, ja mies hän pitkään akillesjänteen vaivasta kärsi ja aika kesken kuntoisena syksyllä Lahteen saapui. On kuntoon ja peliään sitten parantanut kuitenkin tässä kauden edetessä. Nyt Scruggs vaihtoon. Molemmat kuumakallit lähti vähän aikaa huilaamaan. Ihan fiksuja liikkeitä valmentajilta. Teemu Laine on heittänyt yli puolet kolmosittain sisään playoffeissa ja napsauttaa nyt Lahden 10 pisteen johtoon. 36-26. Jälleen Virtanen vaikeuksissa, mutta tuo kova paine Virtaselle kyllä tuo sitten virheitä myöskin lahtelaisten virhesarakkeeseen. Lahden vaihtorolitti pyörii. Lahden peluutusta hoittava Sami Toiviainen ottaa Vesa Mäkäläisen penkille. Mäkäläinen saa tuosta 3. virheensä auki. Vaskis tulee kentälle. Virtanen. Hän tahdistaa nyt Sidney Holmes. Kulmassa X-tonne vapaana, mutta X-tonnella ei kyllä putoa, ei sitten millään.
tasoitusta tässä neljännessä semifinaaliottelussa. Joensuun Katajia johtaa. Ottelu voittoon 2-1. Ja jos niin käy, että Lahti tänään voittaa, niin pelit jatkuvat jo huomenna Joensuussa. Ja niin lahtalaisleiristäkin kerrottiin, että linja-autot ja hotellit on varattu. Ja jos voitto tänään tulee, niin Lahti lähtee heti pelin jälkeen kohti Pohjois-Karjalaa. Näin se varmasti täytyy toimia. Että tuossa antaa kyllä liikaa tasotusta vastustajalle. Huomenna istuu sitten se aamupäivän bussissa ja siitä peliin. Että varmasti ihan oikea ratkaisu näin. Katajahan näin toimii, eli Kataja lähti tänään aamupäivällä Joensuusta kohti Lahtea, mutta toisaalta Kataja on tällaisen reissaamiseen tottunut. Tämä Lahden reissu on itse asiassa Sami Lehtorannan mukaan Katajan toiseksi lyhin vieraskeikka. Joo, kyllä sieltä Joensuusta niin pelimatkoja mittaa riittää. Bogrekos Teemu Laineelle. Hänen ihollaan Michael Nurse. 5 minuuttia pelaamatta toista neljännestä, kun nyt puolestaan hyökkäin virhe Lahdelle. Ei vaan Clifton Jonesille kolmas virhe. Jos ei Sidney Holmes ole pallon kanssa oikein onnistunut, niin hän on kyllä hommannut tuku virheitä joensuulaisille. Clifton Jones on tästä joukkueesta pitkäaikaisin katajalainen. Hän pelaa Joensuussa jo 6 kautta, niin oli jo aikanaan mukana nostamassa katajaa divarista SM-tasolle. Sidney Holmes ei ole mikään haka näissä vapaaheittopuuhissa. Noin puolet hän on vapparestaan sisään laittanut sekä playoffeissa että myöskin runkosarjassa. Nyt ei osu sitten yhtikäs mihinkään. Holmesin serkkupoika on muuten vähän parempi näissä heittopuuhissa. Hän on New York Knicksin Quentin Richardson. Holmes puolestaan on enemmänkin tätä duunariosastoa. Nyt molemmat vapaaheitot ohi. Michael Nurse vähän ahdingossa siirtää Lehtoran. Lehtoran syöttö suoraan Holmesin käsiin. Virtanen ei pääse ajamaan korille. Lehtoranta sukkana sisään. 3 pistettä. Sami Lehtorannan playoffien 6. onnistunut 3. Se tuli Katajan kannalta tärkeäseen paikkaan, että tässä nyt Navika on dominoinut täysin näitä viime minuutteja. Sidney Holmes söhlää kuitenkin pallon yli sivurajan ja Lars Ekström reagoi ottamalla aikalisen. 38-29. Ensimmäisen neljänneksen jälkeen tilanne oli 23-18. Ja kyllä nyt ero venähti semmoiseksi, mikä ehkä kuvaa tätä eroa, mikä tässä pelissä on ollut. Yllättävänkin pitkään Katajan pysy tuossa tuntumassa. Pistettä 3
koriin johtanutta syöttöä myös jo tilillä. Agnes Vaskis Mäkäläiselle. Sitten Vesa Mäkäläinen miettii hetken ja lyö pallon sisään, kun hyökkäysaika on jäljellä 3 sekuntia. Axton syöttö suoraan linjalle tulevalle Teemu Laineen. Teemu luki aivan loistavasti tuon tilanteen. Se oli toinen puoli kentästä oli peitetty ja Teemu tiesi, että syöttö tulee tuonne ja kävi hakemassa poimimas marjan pois. Ja Laine on ollut todella hyvässä heitossa nämä playoff-pelit. Risto ja sitten kolmonen sisään. 46-29. Luke Lloyd Michael Nursille. Sitten Lloyd kokeilee jälleen Scruggsin edestä, mutta sen verran mies joutuu siinä tuota blokkia varomaan, että heitto jälleen ohi. Scruggs nilkuttaa toiseen päätyyn. Kolmonen takarautaan Mark Axton levypallossa. Laine rikkoo Nursia ja saa ensimmäisen virheensä. Todella kovalla prosentilla lahti noita kolmosia upottaa, mutta täytyy kyllä sanoa, että yllättävänkin vapaita heittopaikkoja pystyy rakentamaan tällä hetkellä ihan 5-5 hyökkäyksessä. Ja sitten tulee vielä nämä nopeat päälle, mistä koetaan se heittää hyvästä rytmistä. Ja esimerkkinä toi Teemu viimeinen kolmonen erittäin hyvästä rytmistä näytti kolkki sisään. Timo Heinonen ei kovin tyytyväiseltä näyttää. Michael Nurse vapaaheitoissa. Nurse hän alkukaudesta hankittiin Katajan Jyri Lehtosen korvaajaksi, kun alkoi näyttää siltä, että Lehtosen ura alkaa olla paketissa. Michael Nursin piste keskiarvo playoffeissa tasan 10. Hän kaventaa lukemiksi 46-31. Henri Hirvikoski laadelta sisään ensimmäistä kertaa tässä ottelussa. Teemu Laine vaihtoon. Hirvikoski pelannut tämän kevään playereissa yhteensä 14 minuuttia, tehnyt 2 pistettä. Sidney Holmes on sen verran kaukana korista, että ei tarvitse paljon heittoa siitä ottaa. Vaskis tarjoilee hyvän syötön korhille leikkaavalle Holmesille ja pallo nyt meni kyllä väärään suuntaan. Tästä me nähdään. Olisi voinut tietysti Lehtoranalle tuosta puhaltaa virheenkin, mutta kyllä se Hirvikosken käsistä menee ulos. Ja nyt tuomaristo sitten tuon tuomion muuttaa aivan oikein. 3 tuomarillahan nämä playoff-pelit vedetään, kun runkosarjassa käytössä on 2 tuomarisysteemi. Kinnas Lampi saa handoffin Clifton Jonesilta. Hirvikoski kahvaa Kinnaslammelta vauhdin pois. Nansi pääsee vapariviivoille, toivottavasti saa nyt tuo apinan selästä ja saa pelinsä kulkemaan. Aika tuskaisen näköistä on ollut hyökkäystyöskentely hänellä. Kuitenkin totuttu näkemään playereissa, niin vähän toisen näköistä Kinnaslampi. Kyllä, Kinnaslampi. Finaalien MVP 3 vuoden takaa juuri Namika Lahtea vastaan silloin Kouvolan Kouvojen paidassa. Kinnaslampi runkosarjassa on 11 pinnaa per peli, mutta playoffeissa vain reilu puolet tuosta. Ja perjantai peli 10 pinnaa on itse asiassa Kinnaslammen tämän kevään playoffien paras piste lukema. Kinnaslampi tosiaankin yhdessä Turo Sonkajärven kanssa ainoat Suomen mestaruuden voittaneet pelaajat tässä Katajan joukkueessa. Hopeamitaleja sitten löytyy aika monen röykkiä. 46-32, 1,5 minuuttia pelaamatta ensimmäistä puoliaikaa. Mäkäläinen Scruggsille. Scruggsilta oivaltava syöttö sinne Mäkäläiselle, mutta pallo yli viivojen ja Katajan haltuun. Ja kyllä siinä Mäkäläinen leikkasi semmoisen paikkaan, että siellä oli 2-3 puolustajaa odottamassa, että ehkä olisi voinut Scruggs jättää syöttämättä. Virtanen ajaa korille. Vaatii vihellystä siitä, mutta sitä ei tule. Vaskis juoksee toiseen päätyyn. Lehtoranta kuitenkin loistava blokki. Ja nyt lähtee Katajan nopea. Virtanen. Bogrekos rikkoo ja pallokoriin. Vielä sai Virtanen siitä väännettyä kori aikaiseksi. Lähti kyllä hakemaan ihan puhtaasti tuota virhettä. Kattoo pelkästään sieltä blokkiin tulevaa Bogrekos. Ja jalat ovat jo melkein maassa, kun Virtanen vielä sohaisee pallon sinne päin. Kori hyväksytään ja vapaaheitto päälle, mutta ennen tuota vapaaheittoa Namika Lahden aika lisä. Tilanne 46-34. Ja eipä tässä paljon asetelmat viime hetkellä muuttunut, että Lahti edelleen kyllä niskan päälle.
ollut todella vaikeita. Takamies otetaan aina kahdella ja pakotetaan luopuun pallosta. Ja sitten se, mikä siinä oli merkille pantavaa, niin että siellä sekä Vuori että Bograkos oli vaihdossa.
vaiheessa se näkyy taas sitten tuossa puolustuspäässä. Vaarin kolmoset 7/12, eli aika huimaa kaukoheittopeliä ja niin sanottuja turhia heittoja ei viivan takaa ole otettu Katajalla. Yksi onnistunut kolmonen 10 yrityksestä. Ja sitten siirretään alas Aleksille haastattelupisteeseen. Täällä ollaan vierelläni Lahdesta Ville Mäkäläinen ja toisaalta puolta Katajasta Anssi Kinnaslampi. Aloitetaan Anssi sinulla. Kataja joutui alusta lähtien vaikeuksiin tuon erittäin aggressiivisen pelitavan kanssa, mikä Lahti toi tänään kentällä. No joo, ei taas oltu alussa oikein valmiita, että ei se meille nyt yllätyksenä tule, että liian löysästi puolustetaan itse ja sitten hyökkäyksiä ei haasteta tarpeeksi, mutta eiköhän toi Heiska ripitä meidät puoleen ajalla ja sitten tullaan uudella sykkeellä heti kolmannen jakson alkuun. Mitä muuten pelillisesti, mitä tässä täytyy tehdä muuta? No ei muuta, pitäisi laittaa vähän heittoa sisään, että kolmen pinnan heitot ei ole meillä oikein pudonnut, mikä on ollut koko kauden meidän niin kuin suurin vahvuus, mutta ei se auta muuta kuin heittää, kyllä se vielä menee. Oletko tavallaan ollut aikaisemmin liian paljon varassa näiden Lehtorantaan Virtanen osaston pisteiden kanssa vai ja muut ei ole vielä ruvennut niin kuin syttymään näihin peleihin vai mistä kiikasta? No meillä toi välillä toi hyökkäyspeli ei oikein pyöri, mutta sitten kun saadaan se pyörimään niin kuin viime pelissä, niin kyllä niitä pisteet tulee sitten tasaisesti. Selvä, kiitos Anssi tästä ja tsemppiä vielä. Toiselle puolelle, Ville, teiltä oikein mainio alku. No ihan hyvä alku, mutta kyllä tosta pitää jatkaa mihin jäätiin. Et kyllä tämän tokan neljäksen loppuun tuli liikaa menetyksiä ja Kataja pääsi melkein takas peliin. Tuo on todella kuluttava pelitapa, mikä teillä on ja tää on halli melkein kuin sauna. Miten te jaksitte loppuun? No onneksi meillä on laaja rotaatio ja viime kesällä on tehty jonkun verran töitä, että jaksettais pelata näitä pelejä. Ja tästä huikeasta yleisöstä, se on pakko jälleen kerran sanoa, niin siitä varmasti saatte lisää energiaa. Kyllä siitä saa sen viimeisen puristuksen saa tästä. Hienosti yleisö. Mitä luulet, että tämä Lars Ekström tuolla painottaa kopissa? Kyllä se painottaa puolustusta, että Kataja vieläkin 80 pinnan tahissa, että sitä pitää pikkasen vielä kiristää, niin ei kannata homma hoideta kotiin. Selvä, kiristää Ville sitä ja päästä sinut tuonne tsemppiä jatkoon. Kiitos. Tästä sitten ei muuta kuin hieman mainoskatko. Että joskus sitten kuitenkin vielä se 10. kausi. No ei, kyllä se on ihan poissuljettu vaihe.
vuosi sitten jo, ja mä ilmoitin Törmälä Jukelle, mä sanoin, että seuraava kausi on nyt sitten viimeinen, että halusin jättää heillekin aikaa hyvin valmistautumisen aikaa etsiä uutta valmentajaa, ja ei mulla ollut tommosia päätöksiä tapana muuttaa enää siinä vaiheessa, kun ratkaisu tehtiin, niin se oli sitten siinä. Kun katsotaan taaksepäin, niin luotsasit Katajan ensin SM-sarjaa kaudella 2000-2001, ja tämän jälkeen joukkue on jokaisella kaudella ollut mukana pudotuspeleissä. Kirkkaampana kruununa valmentajauraltaan varmasti tuo Suomen Cupin voitto ja SM-hopea kaudelta 2002-2003 ja viime kaudelta sekä kaksi SM-pronssia. Sen lisäksi valinta vuoden korisliigan valmentajaksi 2006 on varmasti iso juttu sinulle henkilökohtaisesti myöskin. Nyt ympyrän sulkeutuessa niin mestaruus varmasti olisi joukkueelle kuin sinullekin sellainen valtavan hieno sinetti tälle kaudelle. Totta kai, ja se olisi organisaatiolle varmasti hieno asia. Henkilökohtaisesti mulle se nyt ei välttämättä, tietysti en mä voi kieltää, etteikö se kiehdo ja se on se isoin tavoite, mutta niin kuin esimerkiksi viimevuotisen finaalisarjan jälkeen, niin sen pelihetkellä varmasti, ja mä oon saanut paljon palautetta siitä, kun mä laitoin sen mitalin suoraan taskuun, niin että se oli epäurheilullinen teko ja ennen muuta se oli se pettymys oli valtaisa, mutta sen jälkeen, kun mä menin kotiin tunnin pelin jälkeen, mun pieni tyttö kysyi, että missä se kultamitali on, niin rupesi jo naurattamaan siinä vaiheessa. Ja se analyysi sitten sen jälkeen tietysti, kun valmennuksen kanssa, muiden valmentajien kanssa tehtiin siitä kaudesta ja siitä finaalisarjasta sitten, niin ei siinä kovin montaa semmoista seikkaa, niin kuin mitä olisi tullut niin kuin voinut itse muuttaa siinä vaiheessa. Että se oli tunnustettava tietyt realiteetit, että Lappeenranta oli siinä vaiheessa parempi joukkue ja tietysti myöskin tuommoisessa viidennessä pelissä, niin aina tarvitaan vähän onneakin matkassa ynnä muuta, mutta niin kuin tosi seikkaa se ei silti muuta, että Lappeenranta oli siinä finaalisarjassa tiiviimpi ja yhtenäisempi nippu, niin ei se voinut sitten kauan sitten siinä niin kuin masentaa, mutta katsotaan nyt, tänä vuonna saattaa olla mahdollisuus kokeilla uudestaan, mutta ensin tämä Lahti on selvitettävä tästä. Mitenkä Timo Heinosen tulevaisuus sitten, onko koripalloliigan seuroista tullut yhteydenotto ja esim. Valmentaja kovasti etsivä Topo, onko soitellut? Mä luulen, että Topolla on valmentaja valittunakin tässä vaiheessa, mutta se on varmaan Topon oma asia niin ilmoitella näistä asioista. Ja mä en tässä vaiheessa kommentoi tähän asiaan oikeastaan millään tavalla, että nyt mä pelaan tätä ottelusarjaa ja tätä kautta vielä tässä vaiheessa ja se toisten uutisten aikaa sitten myöhemmin. Selvä. Kiitos Timo Heinonen tästä haastattelusta ja mennään pelaamaan peli loppuun. Selvä, kiitos. Keskiviikkona tuossa toisessa
tuossa ottelussa voitettuaan ensin avauspelin Joensuussa viikko sitten, ja nythän Kataja on ennen tätä ottelua 2-1 johdossa, kun Clifton Jones pääsee jälleen aika ilmaiseksi sieltä nostamaan 2 pinnaa. Tätä trappavan puolustuksen ongelma, jos pelaaja pääsee tuosta välistä syöttämään, niin siellä on kyllä yleensä joku melkoisen auki. Ja nyt Sidney Holmes pitää huolen siitä, että ei alkaa heittää ohi. Sidney Holmes 2 pistettä ja Lahti 7 pisteen johdossa. Petri Virtanen Tim Bogrekosin puolustamana. Ja jälleen siellä on Clifton Jones aivan ylhäisessä yksinäisyydessään odottelemassa palloa korin alla. 6 pistettä nyt tässä reilussa minuutissa. Siellä mäkäläisen taktinen virhe, että tuossa pitäisi jättää, kun trappi tulee, niin pelaaja, joka on kauimpana pallosta, niin pitäisi jättää vapaaksi. Hän oli nyt sitten siellä nurkassa Axtonin lähellä ja Jones sai kävellä vapaasti korille. Ja toisessa päässä Clifton Jones blokkaa sitten Sidney Holmesin heiton. Laadilla hyökkäysaikaa jäljellä 15 sekuntia. Ville Mäkäläinen 7 pistettä, 3 korin ja takto syöttöä ensimmäisellä puoliajalla. Antaa pallon Ilkka Vuorelle. Sitten Mäkäläinen lähtee haastamaan Axtonia, heittää ohi, mutta pääsee vielä levypallon. Ei saa sitä pidettyä hallussaan. Sidney Holmes kuitenkin soolaa pallon käsistään. Soolaa sen kuitenkin Mark Axtonin jalkoihin. Ja siitä uudet 24 sekuntia hyökkäysaikaa. Ja Lahdelta Mäkäläisen veljekset, ei vaan Vesa Mäkäläinen ja Ilkka Vuori penkille. Lee Scruggs, Augenius Vaskis tuomaan vähän kokemusta ja varmasti vähän rauhoittamista tähän lahtelaisten aika sähläimellä käynnistyneeseen 3.4. Joo, pientä hermostuneisuutta on havaittavissa. Scruggs Bogrekosille. Bogrekos tehnyt nyt 7 pistettä. Kinnaslampi Lehtorannalle. Lehtoranta 16 pinnaa kovilla prosenteilla ensimmäisellä puoliajalla. Holmes vääntää sieltä nyt Lehtorantaa sivuun ja aivan selvästi vyötäröltä ottaa Lehtorantaa kiinni ja siirtää Lehtorannan sivuun. Tässä näkyy kohta uudestaan. Kyllä, ei siitä mustuttamisen varaa jää. Sidney Holmesin toinen virhe. Ja Vesa Mäkäläinen ei kauan näitä penkillä henkiä vetää. Sidney Holmes voittoon ja 3 virheen Vesa Mäkäläinen sisään. Petri Virtanen Anssi Kinnaslammelle. Kinnaslampi tehnyt vain 1 pisteen tässä ottelussa. Petri Virtanen, hänellä 9 pinnaa. Bogrekos miessä tiukasti kiinni, mutta niin vain Virtanen sen verran tilaa saa itselleen luotu, että punnertaa pallon sisään. Joo, nyt taas jälleen tuossa Scruggs tuotiin tuolta ylös ja se tiesi sitä, että siinä ei Virtaselle tilaa ajaa. Vaikea häntä pysäyttää, kun vauhtiin pääsi. Lahti johtaa 5 pisteellä. Augenius Vaskis. Hyökkäys alkaa 10 sekuntia. Vaskis, hyvä syöttö ja Bogrekos. 2 pistettä juuri. Noista korille leikkauksista Bogrekos valtaosan koreista tekee. Kuvaan hänelle sinne pallo kohdilleen toimitetaan. Kinnaslampi rämäpäinen ajo ja ensimmäinen pelitilanne kori tänään. Joo, Bogrekos on kyllä vienyt Virtasta muutama otteeseen tuolla. Että oikein nättejä leikkauksia, että ainakin 3 on tullut. Ville Mäkäläinen ajaa röyhkeästi korille. Sami Lehtorannalle siitä 3. virhe. Ja Mäkäläinen vapari viivalle. Ville Mäkäläinen runkosarjassa Namikan 4. paras pistemies 12,1 keskiarvolla. Mäkäläinen heitti sarjan suomalaisista pelaajista 2. eniten vapaaheittoja runkosarjassa Sami Lehtorannan jälkeen. Sekin kertoo vähän miehen pelityylistä. No, Mäkäläinen on tosiaankin tällä 6. pääsarjan kaudellaan parantanut peliään huomattavasti. Piste keskiarvo 2-kertaistui viime kautisesta ja playoffeissa pisteitä on syntynyt reilun 10 keskiarvolla. Mäkäläinen vapareiden jälkeen vaihtoon, konkari Teemu Laine sisään. Teemu Laine, Lahden joukkueesta ainoa, joka oli mukana tuossa 7 vuoden takaisessa mestarijoukkueessa. Michael Nurse, pallo Virtaselle, Bogrekos pääsee väliin ja saa siitä hoidettua pallon Lahdelle. Näin siitä tuomari aivan vierestä näyttää, vaikka Timo Heinonen onkin eri mieltä. Tästä tämä tilanne tulee. No, tästä kuvakulmasta no, ei kyllä paha tuomiota mennä sanomaan. No, pallo joka tapauksessa kotijoukkueella, joka on 7 pisteen johdossa. Vesa Mäkäläinen, viime kauden vuoden tulokas, mietti.
käytti aikansa, lähti sitten haastamaan Luke Lloydia pallokuppiin ja Lloydille virhe. Se on Lloydin kolmas virhe. Ja kyllä Luke Lloydin pelissä näkyy tuo, että miehen pohja ei tosiaankaan täydessä kunnossa ole. Joo, vaikuttaa ponnistukseen, mutta ennen kaikkea tuohon liikkeelle lähtöön, niin siellä ei ole voimaa tuossa vasemmassa jalassa normaalisti. No sitten tulee juuri noita tuollaisia puolen askeleen verran myöhässä olevia ronkkimisvirheitä. Michael Nurse puolustajana Teemu Laine. Axton odottaa syöttöä, mutta häneltä vie pallon käsistä Augenius Vaskis, mutta Vaskis missaa täysin avopaikan Luke Lloyd ja Petri Virtanen hyökkäyksessä. Virtanen ei osu kahden takaa, kuten ei ole pahemmin näissä semifinaaleissa vielä osunutkaan. Kokeilee uudestaan, eikä mene vieläkään Lehtoranta levypallossa ja häntä lyödään ilmeisesti sekä käsille että naamaan. Ja siitä Augenius Vaskis saa toisen merkinnän virhe tililleen. 59-49. Ja vähän väkinäisiä noin valinnat Petellä, ettei välttämättä ollut kiire. Tokihan vapaana oli, mutta siitä huolimatta. Niin Petri Virtanen, Mark Axton yhteensä vain 4 onnistunutta 3-pisteen heittoa näissä semifinaaleissa. Anteeksi, 7 3-pisteen heittoa näissä semifinaalipeleissä. Ja se on vähän kuin muistetaan, että siinä kyseessä on miehet, jotka heittivät eniten ja toiseksi eniten 3-pisteen heittoja runkosarjassa. Lahti 10 pisteen johdossa, Nurse puikkelehtii korilleen ja kaventaa. Augenius Vaskis. Hyvät rytmin vaihdokset ja sinne kohti kori, mutta ei osu. Vaskis leijapillaan tälläkään kertaa. 59-51, Vaskis ahdistaa kinnaslampea. Hyökkäysaikaa jäljellä puolet, eli 12 sekuntia. Michael Nurse Axtonille, kun Augenius Vaskis sohaisee siellä sitten sen verran pallon päin, että osuu myöskin Axtonia näpeille. Vaskisin kolmas virhelahdolla nyt 4 pelaajaa kolmessa virheessä. Katajalla 3 virheen miestä. Ja hyvän ehkä tämä on väsymystä vai mitään, mutta pari leijappia mennyt Vaskisen ohi ja tässä äskeisessä tilanteessa myöskin niin oli se ratkaiseva hetken myöhässä, josta tuo virhekin sitten johti. Petri Virtanen tehnyt tänään 11 pistettä. Kohta puolet pelattu 3.4. Clinton Jones tekee screeniä ja Virtanen löytää sieltä tilan takuomaan Lehtorannalle. Tämä ottaa askeleen verran tyhjää pois ja pistää pallon sukkana sisään. Joo, kyllä aika nollon näköistä oli jälleen tämä, että Scruggsin on pitänyt astua sieltä screenin takaa Virtasen eteen ja pistää hänet kiertämään ainakin hieman, mutta ei kerennyt mies ottaa askeltakaan tossa. Lahden johto kaventuu 6 pisteeseen Michael Nurselle. Ensimmäinen virhe. Nurse siellä vähän turhan aggressiivisesti sohii Ville Mäkäläisen kanssa ja näin Nurselle siitä virhe ja sivuraja heitolla siitä jatketaan. Taitaa olla 3 joukkueen virhettä. Teemu Laine upottanut yli puolet kolmosistaan tämän kauden playereissa. Bokrakos yleensä vaatii virhettä. Bokrakos ei löydä korille ajotilaa. Mäkäläinen kolmonen eturautaan. Näin lähtee Katajan nopeaa. Kinnaslampi. Tilannetta rauhoitetaan. Lehtoranta antaa vielä ulos. Ja nyt liikkuu pallo hyvin. Kinnaslampi. Hyökkäys alkaa 12 sekuntia jäljellä. Kinnaslampi pakittaa puoleen kenttään. Puolustajana Sidney Holmes, joka sitten antaa aivan viime metrit Kinnaslammelle ilmaiseksi ja Ekström ottaa aika lisää. Joo, Anssi pääsi siihen rinnalle ja Holmes alkoi valoa ilmeisesti virhettä siinä. Ja sitten hyvän leijapin aikaiseksi. Lahden aikalisäkunnalla, mitä Lars Ekströmillä on asiaa. Go into the slam.
tämä joukkue niin tehnyt erilaisia valintoja kuin ensimmäisellä puoliskolla, ja siellä tuodaan järjestelmällisesti Scruggsia ja myöskin Holmesia tuonne ylös, jolloin he joutuu väkisinkin auttamaan nopeita takamiehiä vastaan, ja se ei ihan helppoa pysyä siinä mukana. Kataja on tullut 4 pisteen päähän ensimmäisellä puolella. Lahti johti parhaimmillaan jo reilusti yli 10 pisteellä, tarkkaan tämän 17. Mutta nyt Kataja on pikkuhiljaa hiipynyt aivan iskuetäisyydellä. Joo, siinä olisi ollut Lahdella paikka rykästä semmoisen 20 pinnan taukojohto, mutta menikin sitten nämä viimeiset minuutit toisin päin. Bogrekos ajaa korilleen. Mutta hyökkääjä virhe. Lahtelaisyleisöstä lennättää jo tuulettaa Bogrekosin koria. Mutta Tim Bogrekos, 4. virhe. Sydney Holmes, 2 vapaa heittoa. Toki kaikki kunnia Holmesille.
se osaa arvostaa jokaista onnistumista vapaaheittoviivalta. Holmes tosiaan sarjan paras hyökkäys levypallossa runkosarjassa ja sieltä Tähkä on hakemassa omasta vaparistaan levypallon. Sarjan viidenneksi paras levypallo tilastossa. Ville Mäkäläinen Ilkka Vuorelle. Vuorelle on tilaa näissä kolmessa annettu. Jatketaan näköjään edelleen. Selkeä Katajan taktiikka, mikä on hyvä taktiikka näissä peleissä. Pelaajat, jotka eivät hirveästi yleensä heittele, niin heille tilaa. Nyt Kataja liikuttaa palloa mallikkaasti. Mark Axton heittää kuitenkin jälleen ohi. Kiistapallotilanne Luke Lloyd. Vastaan Ilkka Vuori ja lahtelaisyleisö. Täällä nyt sitten kuumenee Luke Lloydin tempauksiin. Luke Lloyd hakemasta showta piti tuossa toisessa osaottelussa viime keskiviikkona. Tässä tämä tilanne uudestaan. Ilkka Vuori tulee sieltä kyllä hyvin lyhyenä pelaajana tuohon tilanteeseen. Ja vahingossa Luke Lloyd siellä sitten kaatuu Vuoren jaloille. Joo, pientä jalkakantityrkkäsi haettiin. Kiista palloa ja siitä kuula jää Joensuun Katajalle. Lloyd korin alta, mutta Lee Scruggs nyt hyvin tilanteen tasalla. Scruggs käyttää pallon Vuorella, Augustus Vaskis. Vajat 2 minuuttia pelaamatta 3/4. Vaskis miettii aikansa, sitten kokeilee ja sukkana sisään. Augustus Vaskis lähti 40% tarkkuus 3 pisteen heitoissa runkosarjassa. Ja sovitulta jutulta näyttää, kun Lloyd ei pysty liikkumaan parhaansa mukaan, niin neljä kaveri meni pois edestä ja annettiin Vaskisin pelaa 1-1 Lloydia vastaan. Ja tuloksena nätti kolkki. Augustus Vaskis kiukuttelee kuitenkin itselleen tekun, se on hänen 4. virheensä ja Mark Axton, sarjan tarkin vapaa heittäjä, pääsee nyt sitten vapaa heitto viivalle. 4. virheen Augustus Vaskis käy edelleenkin aika kuumana. Häntä otetaan syystäkin penkille. Mutta tämä on tätä playerin tunnelmaa, mitä pitää ollakin. Joo, pää pitää pysyä kylmänä, että äkkiä tulee turpaa matseessa, jos ei kattila kestä ja ei kokeneilta pelaajilta tällaisia ei odottaisi niin kuin Vaskis on. Vaikka mitä siellä tapahtuu. Mark Axtonin vapaaheitto, tarkkuus 87% runkosarjassa, oli tosiaankin tuon tilaston ykkönen. Nyt molemmat sisään ja Lahti johtaa enää 5 pisteellä. Eli näin Augustus Vaskis tuon kolmosensa jälkeen saa itse sitten aika hyvin sen kuitattua Katajan puolesta. Laadalta Sidney Holmes sisään Lee Scruggsin tilalle. 1.43 kellossa, 3/4 pelataan. Toista kautta Suomessa pelaava Mark Axton avaa Nörsille. Nörs tarjoaa Leer! Äliupin ja Sami Lehtorantaa, joka pelaa kyllä todella huikeita playereita, tinttaa pallon koriin. Oli upea syöttö myöskin, että siinä oli kyllä kaikki kohdallaan ajoitus. Lehtorannalla 20 pistettä. Vesa Mäkeläinen lyö pallon isoveljensä syliin. Tämä kuitenkin menettää. Ja Kinnaslampi tulee sieltä, ei missään vaiheessa oikein palloa kunnolla mukaan. Se Vuori tulee toiseen päähän. Nurse kuitenkin roikkuu hänestä kiinni virheen arvoisesti. Michael Nursen toinen virhe. Joo, sinne on aika aggressiivinen Vuoren kanssa. Ja Vuoren paras avuhan on nopeus. Ja tässä kohtaa hän sitä käyttää hyväkseen, kun taas toisaalta hänen alettu heittää, niin on kovin hyvin heittänyt sisään. 67-64. Ja Katajan aika lisä. Timo Heinonen valittiin vuoden valmentajaksi viime keväänä johdettuaan Katajan finaaleihin, jossa tuli kuitenkin sitten tappio Lappeenrannan Namikalle. Ja Heinonen valmentaa tosiaankin Katajaa 9. ja viimeistä kauttaan. 2 hopeaa, 2 pronssia sekä kapin voitto siinä. Aika hienoa saldoa Heinosen valmentajan uralta. Playoffeissa 33 voittoa, 23 tappiota. Lars Ekström puolestaan 4. kautta Lahden peräsimessä heti ruukien kausi toi vuoden valmentaja.
voittamatta, mutta pelaajana molemmat ovat kahdesti päässeet mestaruutta juhlimaan. Joo, tietysti vielä voi sanoa, että kummallakin on vielä parhaat vuodet valmentajana edessä. Että toivon mukaan nämä miehet jaksaa jatkaa tuossa hommassa. 67-64. Neljättä semifinaalia pelataan Lahden urheilutalossa. Kataja johtaa ottelusarjaa voittoon 2-1. Jos viides peli tarvitaan, se pelataan heti huomenna Joensuussa. Ilkka Vuori nyt vapaaheittoihin tuon Michael Nursin virheen jäljiltä. Vuoren vapaaheitto prosentti reilut 50 runkosarjassa. Vauhtikone Ilkka Vuori. Ikä 21 vuotta menossa neljäs kausina Mikanen edustusmiehistössä. Hän lisää joukkonsa johdon 4 pisteeseen. 68-64 Nurse Kinnaslammelle. Lehtoranta postaa Lee Scruggs. Virtanen ei pääse Vuoren ohi. Lehtoranta 8 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Nurse kolmonen ja sisään. Kataja on jo pisteen päässä. Lahti johti siis parhaimmillaan 17 pinnalla. Ilkka Vuori Ville Mäkäläiselle. Mäkäläinen pyörähtää ohi Kinnaslammesta. Siitä Kinnaslammelle kolmas virhe. Eli Kinnaslammella, Lehtorannalla ja Lloydilla 3 virhettä, Clifton Jonesilla 4 virhettä Lahdelta. Vaskis ja Bogrekos 4 virheessä, Vuori ja Vesa Mäkäläinen 3 virheessä. Se olisi ehkä jossain muualla ollut hyökkäjä virhettä äskeinen tilanne, että siinä kyllä Mäkäläinen suusi kädellä, niin nappasi nätisti lantiosta Kinnaslampeen kiinni. Ville ja Vesa Mäkäläisen isä Jouni valmensi Nannika Lahden Suomen mestariksi keväällä 2000. Ja kuten tuossa Suomen Cup-mestarit 89 kuvassa nähtiin, isä Jouni pelasi myöskin Lahden NMK:ssa yhdessä tämän iltaisten valmentajien Heinosen ja Ekströmin kanssa. Eli Mäkäläisen pojat ovat Heinoselle jo harvinaisen pitkän ajan takaa tuttuja. 68-67, Petri Virtanen pallon kanssa, Ilkka Vuori hänen puolustajana, mutta sieltä löytyy tilaa. Virtanen siirtää kuitenkin Kinnaslammelle, kolmonen ohi, levypallo, se jää Axtonille, joka on playoffissa ollut kyllä yllättävänkin vahvaa näissä levypallo kahinoissa. Joo, sieltä löytyy uusia vahvuuksia, mutta kyllä tuo heittopeli on se, joka Axtonin varsinainen vahvuus on, ja se tökkii tällä hetkellä pahasti, että ei löydä millään pallokoriin näissä pelitilanneheitoissa. Axtonin hyviä levypallolukemia selittää osittain myöskin se, että Luke Lloyd on ollut pois, ja se toki vaikuttaa siihen myös. Sami Lehtoranta lyö tällä kertaa laskevaa palloa, ja kori hyväksytään, 70-67, ja samalla myöskin päättyy tämä kolmas neljännes, 70-67, eli huikea päätös neljännes tästä vielä aikaan saadaan. Joo, kyllä peli on aika lailla niin ympäri pyöreä tässä kohtaa. Katsotaan, mitä noi virheet viimeisellä 10 minuutin vaikuttaa, että ketä on kehissä, peli ratkaistaan. Parhaita pistemiehiä, Sami Lehtoranta 20 pinnaa, Clifton Jones 14 pistettä, eli Jones teki niitä takaa jo korea siinä kolmannen neljänneksen alkuun. Teki siihen alkuun tärkeitä kuppeja semmoisessa tilanteessa, missä takamiestä otettiin kahdella kiinni, ja Jones oli yleensä se pelaaja, joka sitten vapaaksi korin alle jäi, ja pallo hänelle myös pystyttiin toimittaa. Jones lai tosi vielä yhtään levypalloa tässä ottossa. Mark Axton 6 pinnaa, 7 levypalloa, 7 pisteessä katajasta Michael Nurse ja Petri Virtasella 11 pojoa ja 3 koriin johtanutta syöttöä. Nannika Lahden paras pistemies on Agnes Vaskis. Hänellä 16 pistettä, Ville Mäkäläisellä 11 pinnaa, Lee Scruggsilla 12, Sidney Holmesilla 7 pistettä ja 10 levypalloa. Teemu Lainalla 6 pistettä ja Vesa Mäkäläisellä 8. Merkille pantavaa tuossa kolmannella neljänneksellä oli se, että Petri Virtanen pystyy nyt hieman vapaammin tuota peliä rakentaa. Peli pyörii edelleen hänen ympärillään ja pääsee ajelemaan sinne, joko luomaan itselle paikkaa ja sitten myöskin niinku syöttämään sitä palloa muille ulos. Ja sieltä näköjään alkoi sitten Kinnaslammen Ansillakin heittovihdoin viimein putoamaan. Ja aivan erilainen paine pallossa kuin ottelun alkuhetkillä. Jos pikaisesti ajatellaan, mitä Katajan pitää tehdä voittaakseen tämän pelin? Kyllä pitää tuota puolustuspeliä edelleen tiivistää entisestään ja sitten ei muuta kuin noin heitot sisään, että siellä on vapaita heittopaikkoja
heittopaikkoja pystytty luomaan, joista sitten ei välttämättä ole palloa sisään saatu. Ja tämmöiset menetykset, mitä kummallekin joukkueelle tuossa saattoi tästä koheltamista, että kumpi paremmin tuossa hermonsa hallitsee, niin tulee tämän ottelun viemään. No entä Lahti, mitä Lahden tulee tehdä, jos mieli pelata vielä huomenna Joensuussa? No se, mitä he ottelun alussakin teki, että paine Virtaselle, pakotetaan hänet tekemään asioita, joita hän ei tykkää, kun hän luopuu pallosta, niin ei laita palloa takaisin. Ja kyllä se on nähty, että sitten kun muut sitä peliä rakentaa, niin jälki ei ole niin hyvää kuin silloin, kun Virtasen kädestä pallo lähtee liikenteessä. Levypallot 3/4 jälkeen Lahdelle 34-29. Katajalla 3 onnistunutta kolmesta, kun Vuori ajaa 2 pinnaa. Katajalla tosiaankin 3/16 3 pisteen heitot Lahdella. Puolet 16 kolmasta sisään. Eli melkoinen ero toisaalta. Lahti on kakkosessa onnistunut vain 38% tarkkuudella. Virtanen siirtää Kinnaslammelle. Sitten vielä Lehtoranta, joka pakittaa kaaren taakse. Pallo kolahtaa kuitenkin rautoihin. Ilkka Vuori levypallossa. Agnes Vaskis, hänellä 4 virhettä, mutta myös 16 pistettä. Kun Scruggs tavoittelee silti sitten joko Vesa Mäkeläistä tai Ilkka Vuorta. Varmaankin Mäkeläiselle toi syöttö oli tarkoitettu. Ajatus oli erittäin hyvä, mutta ilme kertoo paljon. Toteutus ei ollut ihan kohdalla. 72-67. Ja Kataja ei ole tosiaankaan saanut tuota kaukoheittopeliä vielä käyntiin. Runkosarjassa aina Kataja heitti enemmän kolmosia kuin yksikään muu joukkue, mutta tarkkuus on ollut aika pahasti hukassa tässä semifinaalisarjassa. Virtanen Kinnaslammelle, sitten Lehtoranta, joka on heittänyt kovalla prosentilla. Vuori anastaa pallon ja kipaisee 2 pistettä. Virtanen jälleen vaikeuksissa. Nyt Lahti saa taas Petri Virtaselle painetta. Eri lailla kuin tuossa 3/4 Axton. Ja katsotaan, josko tästä Axtonin heittokone lähtisi käyntiin. Joo, eli tyypillinen Axtonin heitto, ettei välttämättä ihan vapaana. Vapaana tuonne puolittain ahdistettuna, niin niissä on yleensä pallon pussiin pistää. Laine Vaskisille. Vaskis kolmonen eturautaan ja Luke Lloydin levypallossa. Luke Lloydilla vain 1 piste, mutta 7 levypalloa. Ja myöskin 3 torjuntaa tuossa ottelun alkuhetkillä. Virtanen. Ja jälleen siellä käyttää tuota Scruggsin liikkumattomuutta. Axton heittää ohi ja Scruggs on aika suorilla jaloilla. Lloyd nappaa levypallon helposti talteen. Uudet 24 sekuntia hyökkäysaikaa Katajalle. Lahti 4 pisteen johdossa. Kinnaslampi. Suomen mestari voi ottaa 2004 Kouvojen paidassa. Jälleen Vuori riistämässä palloa Virtaselta. 5 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Lehtoranta harhauttaa Mäkeläisen ilmaan ja huikea kolmonen. Oli niitä koreja, että jos meinaa matsi voittaa, niin muutama tollasenkin joutuu tohon ottaa. Ja Lehtorantaakin tänä päivänä aivan loistavan ottelun. Virtasesta näkyy selvästi väsymys, että siellä käytetään nyt Kinnaslampea. Välillä jopa loihtua palloa ylös ja Lee Scruggs kuittaa välittömästi tuon tilanteen, mutta kolmas kolmonen. Virtanen ei enää jaksa hakea palloa, jaksa tuoda sitä ylös niin paljon. Vuori on muutama kerran vienyt häntä kyllä kentän kummaskin päässä, mutta tuoreempana miehen. Sami Lehtorannalla vain 1 ohi mennyt pelitilanne heitto tänään. Kasassa 23 pinnaa. Lehtoranta kakkonen hyvästä rytmistä. 25 pistettä kakkoset. Oli erinomaisesti pelattu heittopaikka, siinä tuli 4 syöttöä niin, ettei pallo käynyt kertaankaan maassa. Nopea syöttö pelaajalta toiselle ja Lehtoranta sitten poimi vaan hedelmä. Lehtorannalla tosiaankin ainoastaan 1 epäonnistunut pelitilanne heitto. Lee Scruggs ei osu tällä kertaa, mutta Virtanen rikkoo levypalloon tulevaa Vesa Mäkeläistä. No siinä mielessä oli viisas virhe, että se olisi ollut varmaan 2 pinnaa tuosta noin. Luke Lloyd vaihtoon. 4 virheen Clifton Jones sisään. Lahti johtaa 2 pisteellä. 6:44 kellossa. Laine ei uskalla Jonesin edestä heittää. Vuori Vaskisille. Vaskis jälleen tuo sivuaskelle ja kolmonen. Nyt tämä menee ihan kolmoskisaksille. On ollut Vaskiskin tänään, niin on huikeassa vedossa. Axton Kinnaslammelle ja jälleen Lehtorantaa siellä haetaan. Sidney Holmes hänen puolustajanaan.
tilanne, mikä on S. Pehkosen tuomio. En tiedä, aika hyvältä näytti, että käsi osui ainakin ensin palloon siinä. Mutta näitä tuomioita on toisaalta hyvä hidastuksen perusteella jaettu. Hidastuksen perusteella erittäin helppo täältä katsoa, mutta tuolla peri on tosi aggressiivista ja nopeita, niin näitä sattuu sitten. Lehtorata ajaa korille ja siitä tulee se toinen ohiheitto. Lehtorata jää sinne virhettä vaatimaan. Pallo päätyy kuitenkin kotijoukkueelle. Siinä olisi voinut Jonesillekin antaa sitten viidennen virheen saman tien. Että ei kovin herkästi pilli ei tällä hetkellä soi, kun on playoff henkeä. Scruggs hänessä tiukasti kiinni Lehtorata ja... Komea on Scruggsin harahautossa ja Lehtoran näkee luulemaan, että heitto lähti, mutta Pasken rike siitä loppujen lopuksi Scruggsille tuomitaan. Tässä näkyy. Lehtorantakin jo katsoi, että meneekö heitto sisään vai ei. Tuomari oli sitä mieltä, että varpaat irtosi tuossa harhautuksessa lattiasta. Meidän jalathan ei ihan näkynyt tuossa. Virtanen ajaa korille. Ja Ilkka Vuorelle. Neljäs merkintä. Viides särkkeeseen. Anteeksi, viides. Siellä tulee sitten seuraava neljän virheen mies. Mies kehii. Toisaalta, että jos näillä kahdella herralla, niin peli pystytään loppuun asti vetämään. Hyvä näin. 80-75, Michael Nurse pallon kanssa. Lehtoranta on tehnyt 25 pistettä. Virtanen antaa sinne alle ja Lehtoranta nostaa pallon sisään. 7-9 kakkosesta koriin. Kolmoset 2-2 ja pisteitä siis Lehtorannalla jo. Komea määrä kasassa. Ville Mäkäläinen. Vuokrakosse vääntää pallon koriin. Siitä Jonesin edestä. Jones lasi neljä virhettä ja mies joutuu siitä vähän varomaan. Päätös neljänneksestä puolet jäljellä. Lahti ottaa viidellä pinnalla. Lahden voitto tietää sitä, että huomenna pelataan vielä Joensuussa. Katajan voitto. Taas veisi joensuulaiset finaaliin joko Honkaa tai KTPtä vastaan. Ja potkua sieltä näytetään uudet 24 sekuntia hyökkäysaikaa Joensuun Katajalle. Namika on nyt hyödyntänyt tällä viimeisellä kympillä niin hyvin sen, että Virtanen joutuu tekemään töitä lähes 40 minuuttia. Ja nyt tulee se Jonesin viides virhe, hyökkäjän virhe, väärä skriini ja Clifton Jonesin iltapuhde on paketissa. Niin olin tuossa sanomassa, että Namika on hyödyntänyt hyvin sitä, että Virtanen joutuu tekemään valtavasti töitä kummaskin päässä. Ja siellä nyt Virtasen mies on tehnyt eniten pisteitä. Ensin tuossa Vuori ja nyt jälleen sitä Kotrakos kävi kuittaamassa pari pinnaa. Ja Virtasella itsellään vain 11 pistettä. Kotrakos lähtee jälleen ajoon. Siirtää vielä ulos Holmesilta täysin holtiton syöttö. Ja samalla myöskin Augenius Vaskisin virhetili täyttyy. Vahingossa, mutta virhe kuitenkin. Ja tilannehan lähtee tästä Holmesin aivan tolkuttomasta sokkosyötöstä. Vaaralta Vesa Mäkeläinen, Teemu Laine sisään, Vaskis viiden virheen miehenä ja lisäksi Sidney Holmes penkille. No, peli saa nyt aivan uuden luonteen sitten. Tässä on vielä 4,5 minuuttia aikaa, että nämä sitten viimeiset 3-4 minuuttia, niin mielenkiintoista tosiaan nähdä, että ketä siellä nyt on sitten matsia ratkaisemassa. Mark Axton astelee laittamaan palloa peliin. Michael Nurse. Runkosarjassa pisteitä 9,1 keskiarvolla. Nurse tulee helposti ohi Teemu Laineen ja Michael Nurse. 182 senttiä pitää sellaisen donkin, että oksat pois. Ja Teemu ohjasi siinä, pyrki ohjaamaan tuonne vasemmalle, mutta aukasi hieman liikaa tuota puolustusta. Ja siinä oli sitten oikein kunniakkuja korille asti. Apuja ei juurikaan näkynyt. Vogrekosse Mäkäläiselle. Mäkäläinen hukkaa pallon ja Lahti kyllä nyt hermoille aivan samalla lailla kuin viime keskiviikon toisessa osaottossa. Laineriiston jälkeen ohi heittopallo pomppii. Se pomppii kuitenkin Luke Lloydin käsiin. Scruggs jälleen tilanteessa aika pehmeänä. Kyllä tässä molemmat joukkueet koko lailla hermoilee, että
on tukkukori johtaneita syöttöjä mukana. Tässä tilanteessa kyllä näyttää, että oli aikamoista pakottamista tuo ajo. Ja sitten täältä katsoin nähnyt, mitä siinä oikein tapahtui. Siellä Virtanen siellä yhtäkkiä oli. Lahden aika lisä. Tilanteessa 82-79. Lahtelaisyleisö ainakaan näytä kovin tyytyväiset tuohon äskeiseen tulkintaan. Mäkäläinen ja
sitten Bograkos Virtanen. 2.40 jäljellä. Vaari pitää tosiaankin voittaa, jos mielii semifinaaleja vielä huomenna Joensuussa jatkaa. Teemu Laine on aiemminkin tehnyt tärkeitä koreja Katajaa vastaan. Vääntää itselleen tilaa ja sinne se vierii. No, se oli suunniteltu peli, sen tyhjennettiin kokonaan kentän oikea puolisko Teemulle, joka pystyi hivenen kookkaampana, niin myös hivastaa rakentaa itselle heittopaikan. Lahti ottaa 4 pisteellä, 2.20 jäljellä. Michael Nurse vastaan Ville Mäkkäläinen puolessa kentässä. 10 sekuntia hyökkäys alkaa jäljellä. Jälleen Nurse pääsee ajamaan vapaasti korille. Nurse tehnyt nyt 14 pistettä. Pelataanko Laineelle uudestaan tuonne korin lähelle palloa? Laine. Tim Bograkosille. Ja nyt siellä olisi. Bograkos ei pääse ajamaan korille. On vähän vaikeuksissa siellä päätyrajalla. Scruggs. 4 sekuntia hyökkäys alkaa jäljellä. Scruggs hukkaa pallon. Sitten Nurse ja Scruggs. 3. virhe. Yeah.
Isak korjaa aikaiseksi, niin todennäköisesti nopea virhe pyritään ottamaan ja pakottaa vastustajat vapaaheittoviivalle. 30 sekuntia jäljellä. Lahti ottaa kahdella pisteellä ja tarvitsee tosiaankin voiton, jotta unelmafinaalipaikasta eläisi huomiselle ja viidenteen peliin saakka. Sami Lehtoranta ollut ottelun haamo, 27 pistettä tänään. Mutta kuka nousee sitten lopulliseksi ratkaisijaksi? Huima loppu tähän otteluun vielä saadaan. Ja huomennahan samaa herkkua on tarjolla, viides semifinaaliottelu Honka KTP urheilukanavalla. Kun täällä Tim Bograkos huudattaa saunamaisen kuumaa Lahden urheilutaloa. 30 sekuntia jäljellä. Kotijoukkue kahden pisteen johdossa, mutta pallo on Joensuun Katajalla. Nurse, Virtanen, Axton, Lehtoranta, Kinnaslampi siinä vieraiden viisikko. Bograkos puolustaa Virtasta. Peliaika jäljellä 20 sekuntia, hyökkäys alkaa 15 sekuntia. Bograkos on jäädä siihen screeniin, Virtanen yhä pallon kanssa. 8 sekuntia hyökkäys alkaa jäljellä, Virtanen Axtonille. Axton ei ole paljon tänään onnistunut. Lähtee nyt hakemaan ratkaisua, siirtää Lehtorannalle. Scruggs blokkaa. Kiista pallo. Ja pallon Kataja. Eli siinä mielessä tuo pallon jumiutuminen tuonne raudan ja... On niin onnettomuudessa Katajan kannalta kyllä. Saa nyt sitten viimeiset... Eli nousiko juuri tämä sitten tämän ottelun ratkaisuksi. 6,7 sekuntia aikaa jäljellä, Lahti kahden pisteen johdossa ja pallo jää tosiaankin kiistapallon jälkeen Joensuun Katajalla. Siellä on tässä kohta, nähdään miten taktiikka toimii. Yksi sekunti hyökkäysaikaa jäljellä, eli kiire tulee. Yleisö nousee seisomaan. Axton pääsee heittämään, heittää ohi Scruggs-levy pallossa ja häntä rikotaan luonnollisestikin. Ja sitten mennään toiseen päähän. Lahti kahden pisteen johdossa. Lee Scruggs on yksi Lahden parhaita vapaaheittäjiä yli 80% tarkkuudellaan. Mutta miten Georgetownin kasvatin pannu kestää? 5,1 sekuntia on kellossa jäljellä. Tilannehan on se, että jos Scruggs pistää molemmat sisään, peli on siinä. Mutta jos ei, niin sitten kaikki on mahdollista. Ja nykysäännöllähän aikalisella päästään vielä puolen kenttään, mikä myöskin näitä loppuhetkiä vähän muuttaa. Lee Scruggs vapaaheitossa. On paljon aikaa vielä. Ja tämä tietää sitä, että Kataja tarvitsee ainakin kolmosen viedäkseen ottelun jatkoajalle. Ja nyt se toinen. Scruggs on aika hyvä ollut tuosta vapaaheittoviivalta. Toinen vapaaheitto. Miten hermo pitää. Se menee sisään. Lee Scruggs lyö löylyä urheilutalon kiukaalle. Kinnaslampi on hukata vielä pallon yli sivuraan. 3,3 sekuntia jäljellä ja Kataja tarvitsee nyt kolmosen ja vielä vaparin päälle. Virtanen onnistuu siinä kolmosessa, mutta peli päättyy. Huima loppu ja se loppu tietää sitä, että nämä pelit jatkuvat vielä Joensuussa. Joukkueet matkaavat kohti Pohjois-Karjalaa vielä tänä iltana ja huomenna sitten pelataan 2/5 peliä. Finalistit ratkeavat huomenna tiistaina Honka KTP TV-otteluna ja Joensuussa pelataan Kataja Lahti viides ottelu. Se on kova paikka kummallekin joukkueelle ja siellä tulee sitten joukkueiden kuntopohja varsinaisesti esiin. Nyt mainoskatkolle, sitten nopeasti vielä takaisin tänne Lahden urheilutaloon. Mielelläni olen katkaissut se tänään täällä.
jonkun hiusten kuivaaja käsittely pojille tuossa puoliajalla, koska asenne muuttuu aika totaalisesti. No ei se ihan totaalisesti muuttunut kyllä, mutta ei siinä tarvinnut sen enempää. Mutta kyllä ne itsekin huomasi tilanteen, että tuommoisilla pelillä niin ei tule seuraavia pelejä ainakaan tästä eteenpäin, että kyllä se oli pakko muuttua. Huomenna uusi päivä, taistelu jatkuu, joten kiitos Timo tästä haastattelusta ja ei muuta kuin tsemppiä siihen otteluun. Joo, kiitoksia. Ja toiselle puolelle voittajien valmentaja Lars Ekström. Tänään erinomainen taistelu ja ilme teidän joukkueelta. Joo, kieltämättä, semmoinen kuin pitääkin olla. Rupesiko jännittämään missä vaiheessa tuossa lopussa? Kataja tuli kuitenkin jo kantapäille. No, mä koitan pysyä aina silleen 15-45 sekuntia tapahtumien edellä, että siinä on ihan tarpeeksi funtsimista, että jännittää rupeaa vasta, kun matsi loppuu, niin on semmoinen valmis olo. Mutta kyllähän täällä tunnelma tiivistyy tuossa viimeisellä minuutilla aika lailla. Joo, totta kai. Ja hieno loppu. Ja just tällaista playoffsin pitää olla, että molemmat välieräparit menee viidenteen matsiin. Hieno homma. Ja Laineelta aivan jäätävä kolmonen tuo on aivan loppuun. Ja muutenkin teidän pelaajilta rohkeita suorituksia. Olit varmasti painottanut sitä. Joo, aivan. Ja just nämä kaverit, jotka tuossa veti lopussa näitä ratkaisuja, niin ne on ne, kelle me haluttiin palloa. Ja ne on vaan hyviä pelaajia, ei siinä mitään. Kiitos haastattelusta Lars Ekström ja onnittelut tästä voitosta. Kiitos. Ja tästä sitten pidemmin.